Tervetuloa takaisin tänne Golfin purkupajalle. Ja tuossa aluksi löin palasiksi tuon etuapurungon, eli irrottelin siitä kaikki irtonevat komponentit irti. Ja sen jälkeen kävin tuossa netissä katselemassa, että mitä nämä tukivarret maksaa. Niin nämä oli tyyliin 35 € uusien puslien kanssa, niin vähän epäilen, että näitä ei aleta kunnostelemaan sen kummemmin, kun minä vaan tillaan uudet ja ajelen varmaan niillä pussilla, mikä siinä on. Ja unohan ne uretaanipuslien laittamisen tässä vaiheessa ainakin näihin. Tällä kertaa kuitenkin puretaan nyt tuosta Golfin perästä tuo tankki pois ja puskuri pois. Ja sen jälkeen katsellaan, että mitä tuolta pohjasta oikeasti sitten loppujen lopuksi löytyy. Mutta ei siinä, lähdetään hommiin. No niin, minä olen täällä valmiiksi purkanut jo tuon taka-apurungon kokonaan ossiin. Oikeastaan mitään muuta minä en kuvannutkaan kuin tuon navan irrotuksia. Napahan lähtee sillä, että se lyö vaan irti se napa tuosta laakerista ja se rikkoo tuon laakerin ja sen jälkeen saa tuon laakerin prässisata jossakin purettua tai painettua pois tuolta. Mietään se nyt paikalleen, koska tuo menee puhallutukseen, niin se saa suojata tuota laakeripessää se laakerin ulkokehä siellä. Nuokin puslat minä jätän vielä paikalleen, ne saa olla tuolla, ne ei haittaa vaikka ne on. Luultavasti, kun minä en tiedä, että onko tuolla metallikehää vai ei tuolla ympärillä. Luultavasti siellä ei ole metallikehää. Nuo puslat minä eilen poltin pois, siinä on tuo ulkokehä vielä paikallaan, se saa olla niin kauan aikaa, kunnes on puhallutettu, sen jälkeen me taivasta ne pois. Ja varmaan ennen puhallutusta niin minä tehen ne palikat tuonne, eli ne kampperi- ja harjoituspalikat asentelen tuonne. Ja sen jälkeen vasta viiään puhallutukseen. Minä en tosiaan tiedä, että maalaanko minä vielä itse vai maalataanko ne siellä paikan päällä sitten, mihin ikinä minä nyt nuo vienkin puhallutukseen. Mutta ei siinä, aletaan ottamaan tuo puskuri pois, tuolla on vielä alla semmoinen yksi palakki, mihinkä tuo tulee tuo perä kiinni, niin sekin täytyy puhaltaa, se oli tosi ruosteessa ja maalata kanssa. Sehän on pienet, se on vissiin 15. Se on vissiin 15 tuossa. Oh. Mulla on 17.
tankki on irti ja vähän pääsin katselemaan tuota pohjaa. Ei paha. Mie nyt siivoan kuitenkin tämän ensiksi ja katsotaan sitten seuraavana päivänä, kun mie kuvailen tuota, että minkä näköinen tuo pohja on. Tankin korkki on vaan hukassa, en tiedä missä se on. Täytyy etsiä sekin ja käydä pesemässä vähän tuota tankkia, se on vaan hirveässä kunnossa. Mutta ei siinä, kohta jatketaan. No niin, sain siivottua ja sain tankinkin käytyä tuossa pesemässä ja löysin korkinkin, oli hukassa. Olin laittanut sen semmoiseen paikkaan, missä sen ei pitänyt olla, mutta siellä se nyt oli, yhdessä laatikossa. Mutta tämä puoli kaaresta näyttää ihan ok. Vähän pientä ruostetta on pelkästään oikeastaan tässä osassa. Muu on ok. Täälläkään ei ole hirveästi mitään. Tällä puolella tämä reikä on kunnossa. Ja villisti on laitettu tämmönen vaahtomuovi juttu tuonne koteloon sisälle. Ja se on rasvassa. Ilmeisesti se sitä on sitten säästänytkin tuota aika paljon. Tuo nyt on vähän pinnasta ruosteessa, ei sen kummempaa mitään ihmeellistä. Helppo korjata. Toinen puoli. Tällä puolella oli vähän isompi reikä. Tässä sama kohta, mikä tuo, täytyy vaihtaa pala. Sitten nuo tankin letkujen tulossa on näköjään kohtuu paljon reikää, mistä vähän tökiin tuohon ja piirsin vähän, että minkä kokoisen palasen siihen joutuu vaihtamaan. Ei mikään kauhea homma. Sitten perästä. Tällä puolella ei oikeastaan juuri mitään, vähän pintaruosteita. Täällä oli vähän reikää tossa noin ja tuolla nyt on tuo saumakohta, täytyy käydä läpi ja pieniä pintaruosteita tankin tuolla, tai mistä on tuo pumpunluukku. Sitten täällä nyt on hyvin vähän ruostetta, täälläkin nyt on se pintaruosteita, vaan ei oikeastaan mitään kauheata. Palakin allakaan ei ollut mitään hirveätä, mutta kaikki nämä, missä on tämä tavallaan mikä tämä nyt on tämä helveti kumijuttu, niin nämä on kaikki otettava pois, melkein lyötävä kiinni. Hitsattava kiinni kaikki nämä jutut, koska nuo on pahoja ruostuu. Siellä on vähän ruostetta. Sama juttu tässä on ollut kans semmonen läpivienti, mistä tulee nuo ABS-anturit. Ei mikään paha juttu. Toinen on samannäköinen. Apurungon palakkien tai kenkien kohdat näkyy olevan pelkästään hyvin vähän pintaruosteessa, ei mitään ihmeellistä. Tuo on vähän pahempi. Tuo toinen, tarkenna. Ei siinäkään mitään ihmeellistä ole. Kaikin puolin näyttää niinkö oikeinkin hyvältä. Tuossa on oikeastaan ainoa kohta, mikä on niinkö semmonen kohtuu huonona. Tuohon joutuu pikkupalasen vaihtamaan. Saa nähdä, mitä sieltä sitten paljastuu tämän massa-alta. Tuossa nyt on tommonen, noita massaa on lähtenyt, mutta sekin on vaan pintaruosteessa, ei ole läpi asti menossa. Sama on tuollakin puolella. Elikkä ei tässä nyt niin hirveästi ole töitä ole kuitenkaan loppujen lopuksi. Suurin työhän tässä on poistaa tuo massa pois täältä. Ainoa oikeastaan mikä löytyy, niin on nuo tunkkauksen kohdat, mikä on joku idiootti laittanut väärään kohtaan tunkin, niin niissä on reikä. Tuohon pitää vaihtaa pikkupalanen ja suoristella noita peltejä tuolta. Ja toisella puolella on sama juttu. Siellä on reikä ja siihen pitää vähän tehdä peltiä ja laittaa peltiä, mutta ei oikeastaan mitään ihmeellistä, ainakaan vielä tässä vaiheessa löy. Mutta tosiaan nämä, en tiedä mitä varten nämä on täällä nämä. Onko nämä ollut jotakin maalausta varten vai mitä varten nämä on nämä reijät täällä. Tuostakin menee suoraan reikä lattiasta läpi, että en ymmärrä, että mikä nyt funktio on ollut. Lokasuojan kotelot näyttää tai pyöräkotelot näyttää ihan ok, ei ole mitään ihmeellistä. En tiedä sitten, kun alkaa poistaa tätä hiekkapaskaa täältä, että mitä sitten sieltä paljastuu. Mutta pohja näytti siltä, en tiedä kuinka hyvin te siitä saitte selvää, sillä on tosi hankala kuvata, mutta käytännössä se on nyt tyhjä, eli sinne pääsee nyt tekemään hommia, ottaa sitä massaa pois ja rappailemaan kaikkia katsomaan, että missä kunnossa se loppujen lopuksi on ja kuinka paljon sinne pitää hitsata. Mutta ennen kuin me alan pohjaa tekemään, niin minun täytyy tuo taka-apurunko laittaa valmiiksi puhallutusta varten. Eli siihen täytyy ne säätöpalikat nyt ensiksi hitsata ennen puhallutusta ja sen jälkeen vasta vie se puhallutukseen. Ja minä vien kaikki nuo alustan osat nyt sinne puhallutukseen ja varmaan itse ne nyt tässä sitten maalailen tallissa. Tai tehdään jonkunlainen koppero tähän, missä ne pystyy sitten maalaamaan. Se maali oli niin halpaa, millä nuo maalaa, että ei periaatteessa vaikuta alkaa maalauttamaan noita
osia, koska sen voi itsekin tehdä ja mulla vehkeet sitä varten on. Mutta varmaan seuraavaksi katsellaan sitten sitä apurungon säätöpalikoiden tekoa, että minkälainen homma se on. Minä en ole itse siihen hirveän paljon tutustunut vielä, mutta ei kai se kovin vaikea homma ole. Sitä mietiä, että tuleeko minä tekemään sen oikein, mutta ainakin siitä jotakin tulee. Mutta ei siinä, tämä oli tämmönen video tällä kertaa ja ensi kerralla sitten jatketaan taas tuon golfin kimpussa melko varmasti. Mutta ei siinä, tältä kertaa morjes!